Moikka vaan kaikille ja kiitos todella palauttavasta kannusteesta, jota on tässä vuodenvaihteen molemmilla puolilla tullut poikkeuksellisen paljon. Tässä videolla mä kerron näistä vuoden pääteemoista ja sen nimi on rakenteiden sortuminen, tai miten sitä nyt haluaakaan nimittää. Mutta se idea, mikä täällä on, niin löytyy Uranuksen ja Marsin yhtymästä, ja ne tekee sitten tätä avautuvaa neliöä täällä tämmöiselle aika suurelle stelliumille. Siinä Jupiter, joka kuvaa tämmöisiä sosiaalista kanssakäymistä, sosiaalisia mahdollisuuksia, erityisesti sosiaalista yhdistymistä, ihmisten yhdistymistä. Saturnus antaa sitten niille rajat ja puitteet, eli organisaatiot ja järjestelmät ja byrokratia ja hallinnon antamat ohjeet ja laki ja kaikki tämmöinen. Aurinko on sitten tämmöinen elinvoimaisuuden planeetta ja kulkee nopeasti tässä. Edustaa hengen prinsiippiä sinänsä tämä auringon symboli. Ja Pluto on sitten ylivalta planeetta. Edustaa myöskin semmoista syvintä totuutta. Tämä vuoden pääteema tapahtuu kolmesti, ja tämä ensimmäinen tapahtumahetki on 21. ensimmäistä 2021. Ja se yhtymäkohta tähän globaaliin systeemiin näkyy varsin hyvin tuolla USAssa, jossa Trump on luvannut vapauttaa USA ja maailman korruptiosta. Informaatiosotaa käydään todella lujaa tässä, ja näitä tämmöisiä Uranuksen ja sosiaalisten planeettojen välisiä hyvin haasteellisia kontakteja, mä en muista, on siellä varmaan Plutokin ollut, niin näitä on tyypillisesti ollut maailmansotien aikaan. Ja jos joku sanotaan kolmas maailmansota, niin ei se nyt ihan niin kauhean kaukaa ole haettu. Tässä tämä aspektin luonne, mikä täällä on nämä punainen viivarykelmä. Nämä on joidenkin planeettojen osalta, niin kuin Uranukseen, niin ne on sekä, siellä on itse asiassa Merkurius oli siellä vähän aikaisemmin, mutta niin, nämä on sulkeutuvia neliöitä, jolloin kosmos pitää huolta, että nyt tämä maapallo menee järjestykseen, ja ihmeellinen sattuma, että Trumpillakin on rooli tässä olemassa, ja siitä tietysti voidaan olla montaa mieltä. Katsotaan nämä muut ajankohdat, eli 21. tammikuuta, ja tämä on hyvin energinen. Ruuti on kuivaa ja nalli on syttynyt siellä tynnyrissä. Mitäs mulla on muiden ajankohtien kartat löytyy täältä. Kesäkuun kartta, kesäkuun 15. Siinä vähän ennen juhannusta löytyy täältä tämmöisellä aasteluvulla. Saanko mä piirrettyä tähän yhtään nyt? Joo. Ja tämä
kesäkuun asteluvut on sikäli mielenkiintoisia, että Suomen kartalla näissä asteluvuissa on 13 asteessa on aurinko ja valtion kartalla niin aurinko on vähän tietysti vaikea määritellä, mitä se tarkalleen ottaen edustaa. Sehän on luovuuden planeetta, mutta siis perheyhteisössä, jos ajatellaan, että valtio olisi Suomen kansan perhe, mutta perhe, siis yksilön kartalla se edustaa myöskin auktoriteettia. Ja kuu on Suomen kartalla 13 asteessa. Ja se edustaisi sitten ehkä, siis sielun prinsiippiä nyt joka tapauksessa. Ja en tiedä, olisiko se sitten tuo kansa, ehkä sitten se jonkinmoinen koti ja turvan idea on kuulle. Ja sitten siellä on myös Saturnus 14 asteessa. Ja tämä ajankohta liittyy hyvin paljon sen Saturnukseen, joka sitten kertoo näistä byrokraattisista järjestelmistä ja hallinnon antamista puitteista. Mä teen tästä Suomen osalta ehkä vähän tarkemman selonteon sitten myöhemmin, muuten tästä tulee helposti tunnemittainen video. Mutta semmoisena yleisohjeena koskien ihan Suomen karttaa tälle vuodelle, niin mä näen siellä hirmu hyvät mahdollisuudet purkaa liian jäykkiä rakenteita ja liikoja sitoumuksia ja uudistua ja vapautua. Semmoinen teema on Suomen kartalle olemassa tälle vuodelle. Ja se on aika paljolti, siellä on hyvin vaativia kuvioita sillä lailla, että Uranus tekee ja Saturnus tekee Suomen Saturnukselle todella haastavat kuviot. Että tämän tämmöisen byrokratian ja hallinnon on pakko uudistua jollakin tavalla. Se on ohjelmoitu tähän aikaan. Tälle vuodelle ja ehkä osalle ensi vuotta 2022 sitten myöskin. Joulukuu 2021, siellä näkyy myös tämä Uranus-Saturnus-kontakti olevan ja on sillain helppo myöskin, kuin tavallaan toi kesäkuinenkin on helppo. Kesäkuinen on vaativa Suomen kartalle, mutta sitten tämä joulukuinen on tällainen globaalissakin mielessä ja ehkä Suomenkin osalta hiukan helpompi. Mutta täytyy muistaa, että koska tässä tosiaan nämä planeetat perääntyy siellä syksyllä melkein kaikki, niin ne tulee uudestaan vielä siihen 13 asteeseen sitten siellä 21 vuoden puolella, ikään kuin saattelemaan niitä asioita sitten lopullisempaan moodiin. Siis kosmisesti ajateltuna Suomi on tässä ajassa isosti mukana. On varmaan aikaisemminkin tuonut esiin tämän Suomen kartan jo moneen kertaan, mutta otan sen nyt hyvin lyhyesti tähänkin. Ja se ideahan löytyy täältä sitten Vesimiehen alkuasteelta, joilla muun muassa Suomen Venus on arvomaailma ja inhimillisyys. Yleensä jos Venusta toteutetaan vähän niin kuin sitä business-laitaa ajatellen ja ehkä jollain tapaa niin kuin inhimillisyyttä vääristellen, niin silloin siellä raha puhuu. Jotta saa nähdä, kuin tässä sitten käy. Mutta mä teen tästä Suomi-osiosta sitten vähän yksityiskohtaisempaa
selontekoa sitten hiukan myöhemmin. Mä otan tämän tammikuun 21. päivä vielä tähän, ja tässä tämä Saturnus ja Jupiter on tosiaan ne planeetat, jotka on vesimiehen merkkiin siirtyneet. Ja tässä tapahtuu sillain, että Jupiter on koko tämän 21 vuoden vesimiehessä ja Saturnus on 2,5 vuotta siellä 23 vuoden kevääseen saakka. Ja sen jälkeen 23 huhtikuussa sinne Pluto tulee ensimmäisen kerran käymään vesimiehessä. Siis tuo Pluto on planeetta, joka vallankäyttöä edustaa. Eli vallankäyttö tulee olemaan, se tulee niin kuin noudattelemaan tämmöisiä vesimiesprinsiippejä, joihin kuuluu sitten yksilön vapauden kunnioittaminen ja myöskin omien rajojen vetäminen. Se on tätä vesimieslaatua. Suomen kartasta sen verran, että siellä aurinko on 13 asteessa jousimiestä ja nämä sosiaaliset planeetat tosiaan nyt on niin sanotusta avautuvassa sekstiilissä tänne jousimiehen merkkiin, eli mahdollisuus toteuttaa jotakin, joka jää pysyväksi. Kevät tulee olemaan Suomen tulevaisuuden kannalta ratkaisevassa roolissa. Ja muun muassa toi vaalipäivä, kun on kunnallisvaalit, siellä on Suomen karttaan todella hyvät kuviot siinä ajankohtana. Jotenkin niin kuin näyttäisi siltä, että kunnallisvaaleissa äänestämistä ei kannattaisi sivuun jättää, jos yhtään on huolestunut tai kiinnostunut Suomen tulevaisuudesta. Sillä nyt tässä ajassa sosiaaliset rakenteet, ne ihmiset, jotka toteuttaa tätä vesimiesprinsiippiä, niin niillä on hirveän iso myötävaikutus, myötätuuli takanansa ja kosminen energia tukee sitä laatua. Ja he on niitä, joita tullaan valitsemaan. Siellä 23 vuonna käy sitten niin, että rakenteet on luotu ja vallanpitäjät astuu tähän vesimiesaikaan. Mä näkisin niin, että siellä 23 eduskuntavaaleissa siihen aikaan niin sinne menee ehkä sitten tätä uutta porukkaa. Voihan se olla, että tämä uudistuminen sinne saakka käy ainakin osittain jo aikaisemminkin. Tämmöiset tulevaisuuden näkymät antaa ja mahdollisuudet antaa tämä vuosi 2021. Kiitoksia taas tästä mielenkiinnosta astrologiaa kohtaan ja sitä kohtaan, kuinka sillä voidaan kuitenkin niin kuin ennakoida, ennakoida ehkä vähän tapahtumiakin, mutta vähintäänkin tätä ajanlaatua. Tämä on käänteen tekevä vuosi Suomelle ehdottomasti, ja se kannattaa ottaa siinä mielessä tosissaan. Tästä tammikuun 21. tai oikeastaan tästä koko vuoden ajanlaadusta ihan lyhyesti tähän Suomeen, että miten se Suomea koskettaa, niin kyllä se koskettaa.
mutta se ei minun mielestäni kosketa siinä määrin, kuin se koskettaa esimerkiksi USAta. Et Suomessa on aavistuksen rauhallisempaa kuin globaalissa mielessä, mutta täällä tosiaan kyllä tapahtuu hyvin monilta pimennossa, ja se on nimenomaan mun ymmärtääkseni korjausliike ja siihen suuntaan kuin Suomen Venus, rakkautta ja rahaa hallinnoiva tai edustava planeetta niin kuin edellyttäisikin. Eli vesimieslaatua kohti. Suomen aika on nyt 21 vuonna tehdä se korjausliike. Osa joka tapauksessa näistä kytköksistä ja tämmöisestä moniportaisesta valtakoneistosta ja rakennelmasta tulee Suomessa väkisin purkautumaan joka tapauksessa tänä vuonna.